niin, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa ihan spesiaaliotokseen tällaisesta, mitä minä haluaisin kutsua, tai mitä me haluaisimme täällä Fight Club Finlandin kuoseissa kutsua tämmöiseksi kuin Älä tee tätä kotona -sarjaksi. Eli Pasi Salama-Suominen. Äsken me oltiin tuolla Tallinnassa ja me väännettiin 3 ottelua keskenämme ja hän näytti, että nuoressa miehessä on sisua. Ja nuoressa miehessä on paljon lupausta tulevaisuuden aineesta. Tällä kertaa Pasi Salama-Suominen on uuniin lähdössä, kuten joulupullat. Vai mitä? Näin on selitetty. Joulupullat tai mitä milloin muut. Minä kun en syö pullaa, niin minä en tiedä näistä asioista, mutta hei, ei siinä mitään hätää ole. No niin, eli ensimmäinen liike, mitä me näytetään tälle uljalle Suomen kansalle täällä Fight Club Finlandin tiloissa ja kehessä on sellainen kuin The Abdominal Stretch. Ja kohta me nähdään juuri kuinka paljon sinne se kohdistuu. Tervetuloa. No niin, ja tällä kertaa sitten oli kyseessä The Abdominal Stretch. Eli kyseessä on nämä sivulihakset tässä näin, sivuttaiset vatsalihakset sekä suorat vatsat tästä näin. Ja osa kylkeä tulee mukaan ja myös suorat selkälihakset. Tästä otetaan ensiksi käsi haltuun näin, ensiksi niskan taakse tänne. Oma vasen jalka astuu vastustajan vasemman jalan ympäri. Ja nyt tässä ei ole vielä katsottu paineita. Täältä lähdetään sitten sitomaan tämä toinen käsi haltuun ja sitten täältä taaksepäin. Kato, kohta porukka ei tuolla kuule mitä tapahtuu. No niin, ja sitten jos halutaan lähteä tästä nyt oikein näitä manipuloimaan sivuvatsiksia, niin tästä vedetään miestä tavallaan niin kuin taakse. Ja voidaan vähän niin kuin lisätä. No niin, kuitenkin. Saatko idean? Joo. Onko hereillä? Joo. Hyvä. No niin. Tässä nyt nähtiin, kuinka abdominal stretch ottaa niihin pieniin ja niihin isoihin vatsalihaksiin. Mitä tuntuu, Pasi? Ei, mutta ihan oikeesti. Mitä tuntuu? Puhu nyt jotain. Rennonpainen se on ja hyvä kylkivenytys, mutta sitten kun menee yli, niin sitten se ei enää tunnu yhtään hyvältä. No ei sen pidäkään tuntua hyvältä. Hyvät naiset ja herrat, älä tee tätä kotona!